Arvos perhe, niin mitäs jos mentäis meille ja tilattis pizza? No kyllä mulle käy. Käy meitsille. Menkää vaan edes, mä tuun vähän ajan kuluttuun perästä. Ei ole tän ruokaa niin looseri. Noniin. Se on aika vähän aikaa näkynyt. Niin, mä oon viettänyt laatuaikaa Jutankaan. Haluaisit viettää välillä laatuaikaa munkin kanssa? No eiks me niin sovittu? Kunhan mä saan päättää, mitä tehdään. Joo. Ei enää mitään sellaisia tandem-sekoiluja. Joo, ei. Se olisi ihan kiva, jos tehtäis ensi kerralla vaikka jotain, tiedäksä, oikeesti vähän hohdokkaampaa. No mitä jos hohtokeilaus? No kyllä. Joo. Se on oikeesti sen verran idiootti varma homma, että edes meikäläinen ei voi tyriä sitä. Hohto.